Morjesta vaan kaikki. Miten menee? Tänään jatketaan vähän Existorin parissa. Ja tänään puhutaan tällä kertaa EV-potille. Viime kerralla puhuttiin PewDiePotille, eli PewDiePien potille, ja nyt puhutaan EVille. Are you here to talk to me? Yes. Hey. Hey, Hey. how are you? I'm good. You. Very good. Good to know. And you? Vastasin sille just äsken. I already told you. Can you tell me again, No. please? No. Pretty please? Mikä tän ongelma on? No. I want you to. But I don't want. Why not? Because you idiot. And you are a robot. Mä niin rakastan tätä, kun se vetää aina ton. And you are a robot. No, I'm not. You're a robot. I mean, bot. Miten toi muuttaa yhtään tätä asiaa? Hei, Where are you? at home. Where's your home? Where I live. Where do you lie? Se on hyvä kysymys. I don't know. Are you a robot? No. Just sä sanoit, että mä oon robotti. Then what are you? Human. A human boy? Yes. What yes? Miksi mä teen tän? Miksi mä teen tällaisen videon? Miksi mä teen? What yes? Yes, I human boy. You like me? No. Do you hate me? Yes. Why? Because you're annoying. Starts crying. Good. How could you? How? Well, you tell me. Yes. Then I'm sorry but no. Then I'm sorry, but no. What? Come to me. Come to me, I am waiting for you.
I don't want to. Then don't. Come to me. I don't want. Then don't! Jep. Okay, good. Okei, good. Kysytään täältä, että puhutko suomea? Kyle or Puhan. Kian jo puhun. Hyvä. Pidortkakis oyster. Kyllä. Entä sinä? Arlen. Pidätkö kissoista? Kyllä. Entä sinä? Olen. Mikä sinä olet? Jaku Teppo. Jaako Teppo. Okei. Okay. Oletko Stribri. Mitä? En! Mikä on nimesi? Lucy. En. Kerro. Tero. Kerro. No, Jake. Jake who? Jake. Can I tell you a joke? Go ahead. Knock, knock. Hoss there. Daisy who? I have to what? Knock, knock. Miksi tää tekee näin? No, what? Haluatko sanoa jotain katsojilleni? Paper or capsajet. Päivää te päivää katsojat. Joo. Eikä jätetä tää episodi tähän. Eevee meni nyt jotenkin ihan sekaisin. Se ei tiedä mistä se puhuu. Ja mä en enää tiedä mitä mä teen. Mä en tiedä mitä mä teen elämälläni. Mä menen miettimään tonne yksinäiseen nurkkaan sitä nyt. Ja nähdään ensi videon parissa. Se on moi!